Nyt sit lähetti sinne lekuriin. Se on 22 astetta pakkasella. Joo. Se on jännä toi lumi. Sitä sillä nyt on ollut koko ajan kovia pakkasia, niin sitä ei hirveästi satanut, mutta se mitä on satanut, niin on tämmöistä pakkaslunta. Täällä Jokioisilla on tätä lunta kyllä paljon vähemmän kuin Hyvinkäällä. Täällä selkeästi näkyy vielä ruoho lumen alta. Aika tärkeä käynti, niin kuin mä selitin siinä eilen tuolla lekurissa. Nyt saadaan asiat eteenpäin siellä. Alkaaks jo liikset jääty? Kuurtuma. Ei tää sinänsä kyllä, ei tää tunnu yhtään pahalta tää pakka. Onks tähän sitten jo tottunut? Puut paukkuu. Joo. Jatketaan tässä jossain vaiheessa lisää sitten. Ei tässä nyt sen ihmeemmin huvita oikein pelistä, kun on sen verran kylmä kuitenkin. Joo, myöhempiin. Ja näin mä nyt sitten on kotona jo, mutta mun piti jatkaa vlogia, kun mä pääsen sieltä lekurista, mutta jotain outoa tapahtuu. Tuolla ulkona on yli 20 astetta pakkasta. Ja kun mä otin tämän Osmo Action kameran mun takin taskusta sitten pois, kun mä sieltä lääkäriltä pääsin. Tarkoitus oli alkaa kuvaamaan. Tää oli kirjaimellisesti tuli kuuma. Tuli kuuma. Ja ulkona, että sisällä nyt ei ollut hirveän lämmin. Niin en tiedä, tää oli tosi kuuma. Mä käynnistin tän sit kuitenkin, niin se ilmoitti, että akkua ei ole. Ja tää oli kuitenkin latauksessa yöllä, että en tiedä. Toi linssi, niin oli todella kuuma, tai objektiivi. Se oli niinku, ja sen ympäristö oli kuuma. Et vähän niinku kännyköissä, tai just niinku kännyköissä, että kamera-alue on kuumana silloin, kun sillä kuvataan. Mä en tiedä, tää voi olla, että tää on lähtenyt käyntiin kuvaamaan silloin, kun se on ollut tuolla taskussa. Tuossa on kuitenkin tää kuvaamisen aloituspaineke on tossa niinku tosi herkästi esillä, että se on voinut, että se on tuolla painautunut päälle, ja sit se on siellä takin sisällä 4K60 freimiä. 100 megabitillä per sekunti tehnyt bitrateä, niin se voi tarkoittaa silloin sitä, että se sitten todella kuumenee, jos ei tämä pysty hengittämään niin sanotusti samalla. Et joo, semmoinen aksidentti tässä kävi, sori, että mä en päässyt tekemään video. Mutta joo, mä kävelin siitä sitten äidille, kävin siellä syömään, mä menin kauppaan, ja sitten mä kävelin äidille, söin siellä, ja pidin tämän latauksessa. Ja nyt tämä näyttää toimivan ihan ok. Ja tämä ei ole edes lämmin, ei ole edes kuuma yhtään mistään. Mä kokeilen nyt
objektiivin lasia, ei ole kuuma. Se oli niin kuuma, että mä meinasin oikeasti polttaa näppinen, mun piti heti päästää irti siitä, kun mä otin tämän taskusta, niin heti piti laittaa se pöydälle siinä terveyskeskuksen neuvolan puolella on semmoinen pieni pöytä, niin siihen mä niin viskasin tän äkkiä, että juman kautta, että on kuuma. Mut joo, mä kävin siellä lekurissa siitä niin sanotusti slaissauksesta, niin mä en siihen vielä tai viipalointikuvaukseen mä en nyt vielä pääse, niin kuin mä vähän arvelinkin. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö mitään tehtäisi. Nyt mä pääsen semmoisen johonkin Doppler-testiin. Mulla katsotaan tota noin, niin noin, liikkuuko veri tarpeeksi hyvin, onko jotain tukkeumia jossain ja niin päin pois. Ja jos on, niin sitten tutkitaan lisää ja sitten mä pääsen siihen viipalointiin ja näin päin pois. Mutta nyt katsotaan tää ekana. Tää on mulla tää Doppler-testi. Mä en saanut siihen vielä päivämäärää, koska se olisi, koska ensi vuodelle ei vielä ole aikatauluja olemassa tuolla noiden tietojärjestelmissä. Mun pitää heti ensi vuoden alussa sitten ottaa se aika, mutta tohon verikokeisiin mä sain ajan, millä sitten katsotaan, että miten, onko mulla parantunut toi, tai niinku paremmaksi tullut arvot, kun mietitään tota kakkostyypin diabeettista, mikä mulle silloin jossain vaiheessa puhkesi, tein sitä videon aikana. Mutta siis mullahan on se oireeton, niin tota, se on just siksi hankala, että sitä pitää sen takia seurata sitten useimmin. Mut joo, nyt on tällaista, niin joo, mä olisin halunnut siihen viipalointiin saman tien, mutta ne pitää tehdä kuulemma tällä tavalla. Ja kyllä mä sen arvelinkin, että se menee sitten niinku hitaamman kautta. Mut pääasia on nyt se, että mä pääsen, niinku, että testejä tehdään. Yritetään selvittää, mikä vaivaa. Mutta joo, ei kai siinä sen. Mä laitan Nessulle nyt ruuat. Ja tota, sit mä rupean palomuuriin säätää. Ja sit mä vasta pääsen editoimaan nää videot. Ja sit joskus mä pääsen jopa julkaisemaan ne. Ja sitten videot on tulossa. Mulla on ne retrokoneet tuolla, joista mä teen videon. Mä oikeesti odotan ihan innolla sitä. Sitten mä saan tuon virtalähteen tuohon mun pääkoneeseen laitettua. Kyllä tää viikko, vaikka tää on mulla lomaviikko. Mä otin lomaa koko viikoksi. Niin ei tää nyt hirveän lomalta näytä. Ja huomennakin käydään vielä lääkärijutussa, mä meinaan. Ottaa sen hyvin kyseenalaisen asian itseeni, mutta keskustellaan siitä sit joskus myöhemmin, ehkä omassa vlogissaan, mutta joo, täältä tähän.